Moikka taas ihmiset! Lähden kertomaan nyt teille minun juutsenuvuodestani, eli sijoittuu vuosille 2010 ja 2011. Mulla ei tule näkymään kaikki teokset jälleen kerran, mutta tällä kertaa syy on se, että suurin osa maalauksista ja teoksista on kotipuolessa, joihin en ole päässyt käsiksi moneen vuoteen. Ja sitten joku on kadonnut. Minulla on niistä kumminkin kuvia, että tulen näyttämään joitakin kuvia sitten tässä. Eli tämä koulu alkoi vasta joskus syyskuun alussa. Tässä on tämä ennakkotehtävä, jonka minä lähetin. Kun elokuu oli päättymäisillään, niin koulu oli alkamassa ja minun piti alkaa miettimään, että millä minä pääsen sinne kouluun, koska vanhempani eivät tohtineet viedä minua. En saanut mitään kyytiä, niin päätin lähteä junalla. Ennen lähtöä olin tapellut rajusti äitini kanssa, ei mikään kiva lähtö. Ja tavaraakin oli todella paljon. Olimme serkkuni kanssa sopineet, että näkisimme Pasilassa, mutta hän tulikin kipeäksi, joten ei ollut kivaa. Lähdin sitten Kouvolaan päin. Minulla tuli ongelma saada tavarat aseman tunneliin, mutta eräät muusikot auttoivat ja ne lauloivat minulle Elvistä. Kiersimme sitten Kouvolaa tämän Lolita-kaverien kanssa ja ui niitä arissakausia. Kouvolasta sitten lähdin Joutsenoon linja-autolla. Ihan hyvä vaihtoehto, sillä minut jätettiin 400 metrin päästä koulusta. Onneksi sitten yksi autoilija näki minut ja päätti viedä minut koululle asti, koska näytin niin säälittävältä. Ja niin alkaa minun Joutseno-tarina. Koulu alkoi ja huomasin, että siellä oli aivan hirveästi ernuja. Minun kaverihan oli tätä Joutsenon opistoa silleen mainostanut sen japanin kielen takia, niin mä päättelin, että kaikki nämä ernut menee japanin kielen linjalle. Ja sitten huomasin, että taideopiskelijoille oli oma paikka. Me opiskeltiin Saimaan rannalle. Meillä oli tunnit semmoisessa vanhassa navetassa. Sitten me huomasinkin, että ne kaikki ernut tulikin meidän linjalle. Oli vähän tyhmä olo. Kun olin siellä luokalla, niin minä pongasin kootin. No kumminkin, olin heti silleen, en olekaan ainoa kootti täällä. Ja sitten tapahtuikin niin, että huomasimme, että me oltiin vierekkäiset huonekaverit. Me oltiin samana päivänäkin synnytty, paitsi hän oli minua pari vuotta vanhempi. Ja hänen nimensä on Meija ja minun lempinimeni on Mae. Joten se oli oikea kauhea yhteen sattuma. Kun kouluviikko oli ohi, niin istuin sitten viikonloppuna sitten siellä yhteisessä tilassa ja ihmiset olivat lähteneet omiin koteihinsa. Istuin siellä piirtämässä sarjakuvaa. Sitten sinne tuli yksi tyttö tekemään kanssa ruokaa. Sitten me kuultiin todella härvää ääntä alakerrasta. Revettiin nauruun. Ja kuka tämä ihminen oli? Hänen nimensä on Sisko. Alettiin sitten puhumaan ja kummakin olivat samalla linjalla ja kummakin tykkäsivät sarjakuvista ja mangasta ja kaikki oli kivaa. Tämä Johanna hiipparoi meidän mukaan. En enää muista miten se meni, mutta meillä oli sitten neljän kopla minun haarimi. Elikkä syyskuu meni siihen, että meillä oli enemmän semmoisia harjoituksia ja nähtiin, minkälainen meidän tyylimme oli. Tässä oli niinku ensimmäisen viikon tehtävät, eli tämä oli joku vessapaperi- ja rullatehtävä. Tässä käytin jotain kynää ja vettä. Sitten meille tuli semmoinen tehtävä, että piirtäkää omaa kuvaa. Että millaista minä voisin piirtää. Tässä jotain luonnoksia. Ja kunnes sitten päädyin tällaiseen kyberminää, aristominää, androgyyni-juttuja. Kaikilla oli varmaan semmoinen fiilis, että minä en ole niin hyvä, hän on niin paljon parempi kuin minä. Ja oli vähän silleen aiemmuskompleksia, mutta kyllä se sitten helpottui sen vuoden aikana. Et meillä oli niinku yleensä viikko vai 2 yhtä tiettyä ainetta, eli se oli niinku aine kerrallaan. Ja sitten meillä oli lopuksi semmoiset arvioinnit tai näytettiin, että millaista teoksia me saatiin tehtyä.
alettiin miettimään Halloween-bileitä. Minä olin pukeutunut vampyyrimaeksi. Minulla oli mustat pitkät hiukset, keltaiset silmät ja oli vähän verestävät meikit. Sitten kun ilta saapui, niin oli juomaa ja oli snackseja ja minä olin just vampyyrimae. Meija oli noita. Johanna oli lumikki ja siskolla ei tainnut olla mitään tällaista pukua, mutta hän oli kumminkin tosi hyvän näköinen. Ja kun Halloween-bileet olivat vaikuttaneet jollain, en tiedä millä asteikolla, mutta se oli kumminkin jättänyt minun kivan että mulle sitten syntyi semmonen Harem of Bohemian. Voin kertoa ihan vähän tästä minun pitkästä sarjakuvasta. Se kertoo tällaisesta Elise-nimisestä tytöstä, joka tulee semmoiseen opistoon opiskelemaan, tulee musiikkilinjalle. Sitten tämä Claude on semmonen, en tiedä, bohemimainen tyyppi, joka sitten niinku huomaa tämän Elisen ja hän haluaa tämän itselleen. Hän sitten kutsuu tämän bohemilasten yöhön. Aikansa juotuaan absinttia ja poltellessa vesipiippua Claude on hurmannut pianistin täysin ja hän sitten asettelee tämän hellästi sängylle ja vie tämän neitsyyden. Ja sitten se on siinä sängyllä silleen, haluatko liittyä harmiini mon chéri? Kiihkeää. Me mietittiin kavereiden kanssa, että mikä oli ensimmäinen piirustus, joka me ollaan tehty lapsena. Ja sitten minä selitin, että minä piirsin semmoisen 4-vuotiaana semmoisen kissan, joka hymyili ja paskansi samaan aikaan. Ja sitten minulla lähti tämmönen Shyshycat villitys, josta minä tein ihan sarjakuvankin. Sitten mulla alkoi syntymään ja pienesti Support Cyber Rights. Meillä oli yksi kurssi, jossa meidän piti keksiä itselle paita. Mulla näkyy joissakin kuvissa sitä ihan pienesti, mutta tässä on se kuva, josta mä lähdin sitten maalaamaan siihen minun paitaan. Tässä on minun ensimmäinen sarispäivis. Ja muutenkin maaliskuussa alkoi tämmönen kouluhaku. Että en ollut miettinyt ollenkaan, että hakisinko johonkin kouluihin. Ja Ope oli silleen, että voisiko hakea johonkin kouluihin. Ja olin sitten silleen, mitä ihmettä, apua, en ole miettinyt asiaa. Mä en edes tiedä, mihin kouluun mä olisin hakenut. En mä mitenkään miettinyt, mä vaan hain kouluihin. Lähdin pääsykokeisiin sinne toukokuun alussa. Ja olin kumminkin silleen, että ei me päästä sinne. Kun me tultiin sieltä Piriteistä, niin meillä oli kai se yksi päivä silleen hengähdystä. Porukat tulivat hakemaan sitten minut sieltä. Et mulla oli työpaikka, että mä lähdin takaisin toimistotöihin. Että minä jatkoin minun päiväkirjan tekemistä ja lähdin kokeilemaan mustetta ja katsokaa nyt minkälaista tyyliä minä olen saanut aikaan. Täällä oli pieni strippi. Että se kesä tuli työskenneltyä. Kun sitten mä sain tietää, että mä pääsen hyrjäkouluun, niin oli silleen näin. Sellainen Joutsenon opistomeininkiä oli se. Ja napauttakaa tykkäysnappia, jos tykkäsitte tästä videosta ja nähdään seuraavassa videossa hyrjäkoulun aikana. Moi moi!